Nyt lähestytään tietysti sitä kestävää kehitystä, koska olennaistahan on vähentää luonnonvarojen, niiden primääristen luonnonvarojen käyttöä ja kierrättää sitä materiaalia ja ainetta, mitä meillä on kierrossa. Ja kemia mahdollistaa kiertotalouden. Kun tuote tulee elinkaarensa päähän, niin ensin voidaan tietysti tsekata, että haluaako joku muu vielä käyttää sitä tuotetta tai kunnostaako joku muu sen sellaisen kuntoon, että voi itse vielä käyttää. Mutta jos tullaan siihen tulokseen, että tämä ei ole toimiva ratkaisu siinä kohdalla, niin sitten se materiaali, joka siinä tuotteessa on, niin se pitää jollain tavalla pystyä kierrättämään ja siihen liittyy monia steppejä sitten sen puhdistamiseen ja saattamiseen siihen kuntoon, että siitä voidaan taas tehdä uusia tuotteita. Ja tämä on myöskin vastuullisuus ja sanoisin, että se on niin kuin kestävän kehityksen ulottuvuus. Tässä me on pystytty saamaan aikaan paljon Responsible Care-ohjelmassa yritysten omaehtoisella vastuullisuustyöllä. Eli siinä aikana on tilastoitu, niin kasvihuonekaasupäästöt on pudonnut 34%, energiankulutus on pudonnut 20% ja sitten myöskin tapaturman taajuus 90%. Eli jokainen tapaturma on liikaa, mutta sinä aikana kun tätä työtä on tehty, niin on saatu kyllä ihan tosi merkittäviä tuloksia aikaan. Ja sitten tällä hetkellä 13% niistä materiaaleista, mitä kemianteollisuus käyttää, niin ne on kierrätettyjä tai ne on uusiutuvia ja tämä määrä kasvaa koko ajan. No nyt sitten tullaan näihin YK:n kestävän kehityksen tavoitteisiin, joita kaiken kaikkiaan on 17 kappaletta ja voi kyllä sanoa, että kemia on niin muodossa tai toisessa mukana ihan jokaisen näiden tavoitteen ratkaisemisessa. Mutta sitten jos oikein erityisesti katsoo, niin täältä löytyy nyt sitten ainakin 6 semmoista, ei vaan 8 semmoista tavoitetta, jossa kemia on keskeisemmin mukana ja siellä on sitten terveys ja hyvinvointi, tuo 3, hyvä koulutus liittyy siihen, 4, 6 on puhdas vesi ja sanitaatio, 7 löytyy sitten, kun näkisin lukee, edullista ja puhdasta energiaa, sitten siitä vierestä ihmisarvoista työtä ja talouskasvua, 9 on kestävää teollisuutta, ja sitten tullaan 12 vastuullinen kuluttaminen ja 13 ilmastotekoja. Nämä on varmasti kaikki semmoisia, joissa kemialla on tosi paljon merkitystä lähdetään näihin ratkaisuja kehittämään. Ja niinpä voi hyvällä syyllä sanoa, että kemian avulla luodaan kestävää tulevaisuutta, sellaista maailmaa, joka on kestävä. No nyt sitten Rasmus kertoo teille tarkemmin tästä meidän hiilineutraali kemianteollisuuslupauksesta. Eli on luvattu olla viimeistään 2045 hiilineutraali ja teemme on muutaman noston tässä. Eli jos ihan karkealla tasolla katsotaan, niin se sisältää sen, että kemian toimijat pienentää omaa jalanjälkeään, eli siis toimii energiatehokkaammin, säästää energiaa, säästää samalla materiaaleja ja sitä kautta niin kuin synnyttää näitä kiertotalouden ratkaisuja ja minimoi omat kasvihuonekaasupäästöt. Ja toisaalta sitten kasvattaa kädenjälkeä, eli kädenjälki on se, mitä hyvää saadaan aikaan sitten taas muualla. Eli kun meidän jäsenyritykset tuottaa sellaisia ratkaisuja ja sellaisia materiaaleja, jotka sitten siellä asiakkaalla vähentää päästöjä, niin se on sitä kädenjäljen kasvattamista. Ja molempia keinoja tässä halutaan käyttää. Ja pointti on se, että me annetaan täysi tuki Pariisin ilmastosopimuksen tavoitteille ja tällä 1,5 asteen tavoitteille. No nyt sitten vielä hyvin yksinkertaisesti sanottuna, niin jos vetää äärimmilleen tämän asian, niin 3 asiaa on, mitä sen yrityksen pitäisi tarkastella. Että yksi olennainen juttu on se, että kuinka paljon se käyttää energiaa ja sitten etenkin se, että miten se energia on tuotettu. Toisaalta sitten myös raaka-aineet vaikuttaa, minkälaisia raaka-aineita käytetään ja mistä ne tulee ja miten ne on tuotettu. Ja sitten tietysti tavallaan se, mitä tapahtuu omien porttien sisäpuolella. Eli kun siellä prosessissa sitten tehdään asioita, niin ollaan myöskin mahdollisimman energiatehokkaita ja mahdollisimman materiaalitehokkaita. Ne on kaikki keinoja, jotka sitten lopulta vaikuttaa siihen, että miten tämä hiilineutraaliustavoite etenee.
No sitten muutamia esimerkkejä Kemian ratkaisuista ja sivusinkin jo näitä, että jos ajatellaan sitä vähäpäästöistä liikennettä tosiaan, niin tuossa on nyt sitten sähköauton latauksessa ja sähköautohan tunnetusti ei niitä lähipäästöjä päästä, vaan jos pelkästään sähköllä mennään, niin ei pakoputkesta tule mitään ja ne lähipäästöt on nollassa. Totta kai sitten kun lataat sitä sähköautoa, niin sillä on merkitystä, mistä se sähkö tulee ja miten se on tuotettu, että siinä kohtaa sitten sitä hiilijalanjälkeä tulee siitäkin asiasta jonkun verran. Sitten tuli mainittua tosiaan nesteen ympäristöystävälliset uusiutuvat polttoaineet, ja tuo MyDiesel nyt on sitten 100-prosenttisesti uusiutuvaa, ja sanotaan, että se vähentää sitten sen dieselauton päästöjä karkeasti 90%. Eli se on siitä hyvä ratkaisu, että kaikissa jo liikenteessä olevissa dieselautoissa, jos vaihdat polttoaineen tuohon MyDieseliin, niin päästöt putoaa heti 90%. Ei tarvitse tehdä mitään muutoksia moottoriin tai siihen autoon itseensä. Ja sitten tietysti rinnalla kulkee vielä tämä kaasuauto, joka on voimakkaasti yleistymässä. Ja itse asiassa nyt sitten näin ihan kuin kuluttajan asemassa katsoa asiaa, niin on ollut myöskin hyvin houkuttelevia kampanjoja nyt sitten kaasuautoilun puolesta. Voit saada jopa vuoden kaasut, jos nyt ostat uuden kaasuauton oikeasta paikasta, vaikka näin. Mutta pointti on se, että Kemian ratkaisuilla nämäkin asiat syntyy ja sitten on poiminut tuohon joukon muita esimerkkejä. Eli Kiilto on todettanut ratkaisun, jossa heidän tehdas lämpenee hukkalämmöllä, eli lämmöllä, joka muuten menisi ihan harakoille, niin vanha kansa sanoo. Roali sitten taas jäähdyttää omaa tehdastaan sitten taas viileällä ulkoilmalla, eli sama ratkaisu, mikä houkutteli Googlen Suomeen, on sitä viileitä ilmaa saatavilla. Borealis Polymers tavoittelee hiilineutraaliutta vuoteen 2045 mennessä ja tiekarttatyö menossa. Sen sijaan Vipakki, joka toimii tuolla muovialalla, niin aikoo nollata hiilijalanjälkensä jo paljon nopeammin. Että tämä aina riippuu siitä bisneksestä, mitä se yritys tekee, minkälaisia materiaaleja ja energiaa se sitten käyttää. Ja Teknos vähentää sitten ilmaa haittomien haitallisten päästöjen määrän nollaan. Ja nesteen ratkaisun mainitsinkin tuossa jo, niin ei puhuta siitä sen enempää. Mutta tullaan takaisin oikeastaan siihen alkuun, että Kemian alalla, kun tehtiin tätä osaamiskartoitusta, niin tuli työnantajilta yrityksiltä huoli, että tämä luonnontieteellisten ja matemaattisten aineiden osaamistaso on sellainen, joka huolettaa niin kuin noin puolta 50% vastaajista sanoa, että heidän mielestään niin on jonkun verran puoletta, vähintään jonkun verran puoletta näissä lumaosaamisissa. Ja sitten tietysti jos mennään tänne jatko peruskoulun lukion jälkeisiin paikkoihin, niin korkeakouluissa, jos katsotaan vähiten kilpailukohteet, niin siellä on sitten Kemia löytyy 2 ja 3 sieltä ja tuolta vielä 8 ja 11 eli 11 joukossa 4 mainitaan Kemiasta, niin tarkoittaa sitä tietysti, että laajoille joukoille Kemia ei näyttäydy niin kuin sellaisena haluttuna jatko-opiskelun paikkana. Ja tässä tietysti niin kuin meillä kaikilla on työtä tehtävänä ja me uskotaan tavallaan, niin kuin, että se ei tule siitä, että sanotaan, että Kemia on tärkeää, vaan se tulee siitä, mitä Kemialla voidaan saada aikaan. Ja sen takia me puhun tästä maailman pelastamisesta tässä ja näytän esimerkkejä, mahdollisimman konkreettisia esimerkkejä siitä, mitä Kemialla voidaan saada aikaan ja toisaalta on jo saadakin aikaan. Ja sitten sama tietysti toistuu tuolla myöskin niin kuin ammatillisen tason koulutuksessa, että jonkun verran toimimisen varaa siinä, että kilpailu saisi olla kovempaa sitten sielläkin. Ja sitten esimerkiksi tuolla laboratorialalla, niin paistettavissa jonkun verran laskua. Sitten tullaan tietysti siihen hankaluuteen, että maailma muuttuu tässä ympärillä ja tuntuu, että se muutoksen vauhti jatkuvasti kiihtyy. Tämä ei ole mitään uutta. Mä näin joku artikkeli, jonka joku oli poiminut lehdestä, joka oli siis 1800-luvun lopulta. Ja sielläkin uskaltiin, että kun kiire lisääntyy ja tuntuu, että maailma muuttuu aina vaan nopeammin, mutta ei tiennyt mitään tästä 2000-luvusta vielä silloin. Meidän haasteet tässä on vielä suuremmat ja jos te mietitte, niin
niin kyllä se digitalisaatio on ollut se kaikkein suurin muutosvoima tässä, ja saattelee tätä aikaa, mitä itsekin olen elänyt. Ja jos otetaan siihen vielä sitten tosiaan tuo telekommunikaatio mukaan, niin on siinä alueella ollut huikea muutos, mutta osittain vielä hyödyntämättä myöskin ne mahdollisuudet tällä kemian alalla. Joka tapauksessa voidaan sanoa, että ne digitaidot on tosi tärkeitä kyllä nyt jokaiselle, joka tulee työelämään, ja myöskin niille, jotka jo on siellä työelämässä, niin pitäisi saada semmoista freesausta näissä asioissa ja säännöllistä täydennyskoulutusta. Mutta sitten tulee monia muita juttuja, joita pitää osata, että se, joka menee kemianteollisuuteen töihin, niin ei riitä, että vaikka olisi maailman paras kemiassa, niin kuitenkin tarvitsee tietää monia muita asioita. Ja tuo regulaatio on yksi asia tietysti, joka vaikuttaa siihen ylipäätänsä, niin minkälaisia tuotteita voit tuoda markkinoille, ja sen takia se vaikuttaa siihen, minkälaisia tuotteita kannattaa kehittää. Ja regulaatioasiat tietysti kannattaa aikaisessa vaiheessa sen, että vastuullisuusajattelu on tosi tärkeää, ja siihen liittyy tietysti tämä koko energia- ja ympäristökokonaisuus. Ja sitten samaan aikaan pitää ymmärtää myöskin tätä kulutustottumusten muutosta, jos mietitään, minkälaisia tuotteita se lähitulevaisuuden kuluttaja haluaa. Ei välttämättä se kuluttaja osaisi kertoa itse, mutta pitäisi osata niin kuin ennakoida toisaalta, miettiä niin maailman menossa ja miten pystytään tuottamaan ihmisille sellaisia ratkaisuja, jotka helpottaa elämää tai ainakin vähentää harmitusta. Tästä kuulin yhden amerikkalaisen mielenlauseen, että what sucks you every day is a major source of innovation. Eli kun tunnistetaan joku semmoinen ongelma, joka ihmisiä harmittaa, niin kyllä sille ratkaisullekin varmasti kysyntää. Kilpailu globaalilla markkinoilla tietysti tulee vastaan, jos yrität kasvaa yhtään tästä kotimarkkinoilta ulos, niin täytyy heti osata vastata siihen kilpailuun. Ja sitten tietysti globaalin arvoketjun halu, että toisaalta ostat raaka-aineita, ne usein tulee maarajojen ulkopuolella, toisaalta sitten myöskin olet myynnässä tuotteitasi, jotka voi olla sitten niin, että menee taas jollekin muulle yritykselle, joka sitten vasta tekee sen loppukäyttäjän ratkaisun. Mutta näin. Nämä megatrendit muokkaa sitä, minkälaisia osaamisia tulevaisuudessa tarvitaan, ja mekin näitä mietitään, ja me toivotaan, että me voidaan yhdessä kutsia näitä asioita. Ja me ollaan myös tekemässä, Rasmus varmaan kertoo, niin tuossa hiilineutraaliustiekartan yhdessä sen kanssa, niin myöskin tämmöistä niin strategisten kyvykkyyksien selvitystä. Eli ollaan aikaisessa, kun mietitään, miten ne osaamistarpeet muuttuu, minkälaisia henkilöitä me tarvitaan itse asiassa ratkaisemaan näitä ongelmia joskus 5 vuoden päästä tai 10 vuoden päästä tai kauempana tulevaisuudessa. Näin, tässä koottuja ajatuksia tämän koulutuksen ja opetuksen merkityksestä ja sitten kestävästä kehityksestä yleensä. Nyt varmaan, jos on joku kysymys, niin voi kysyä. Ole hyvä. Voisin kysyä semmoista, että olen kemian teollisuus tai kokonaisuutena niin miettinyt näitä juttuja. Esimerkiksi Talouselämässä oli tosi hyvä artikkeli niin akuista. Ja akuistahan on se, että sitä raaka-ainetta luovutaan Suomesta, Talosta. Ja sitten meillä on tuossa akkuja kokooma firma niin vanhan Nokian tehtaaseen Saloon. Sitten meiltä puuttuu se välivaihe, eli tehtäisiin itse asiassa näistä akkukennoja. Onko kemian teollisuus niin mukana tällaisessa, että saadaan niin koko ketju tavallaan siirrettyä Suomeen? Että tämä on vain esimerkki, siis joku muukin. Kyllä kun mietitään näitä arvoketjuja, ja tietysti tämä akkuarvoketju on niin erityisen alakohtainen. On, se näkyy myös esiin. Toi on se tavallaan se ideaalitilanne, että me saataisiin se koko arvoketju Suomeen, ja meillä on edellytyksiä periaatteessa siihen, mutta meillä on myös heikkoja kohtia siinä välissä. Ja nyt sitten tällä hetkellä lähitulevaisuudessa niin me keskitytään kemian teollisuudessa siihen, että me pystyttäisiin saamaan tänne aikaan sitä akkukemikaalien ja akkumateriaalien tuotantoa, koska se on niinku sellainen juttu. Meillä löytyy niitä raaka-aineita täältä, meiltä löytyy tavallaan se arvoketjun alkupää. Ja meiltä löytyy myöskin se tuotanto-osaaminen, millä me pystytään tekemään ne mahdollisimman ympäristöystävällisesti ja laadukkaasti. Ja sitten
pakko sanoa tähän yhteyteen vielä tavallaan, en malta olla ottamatta esille se, että nyt tietysti kun ajatellaan, että sähköautojen määrä niin kuin kasvaa tosi voimakkaasti ja jossain vaiheessa ne akut menee huonoksi, ne ei kestä niin maailman tappiin asti, niin täytyy miettiä myös tavallaan se kiertotalousjuttu näiden akkujen suhteen, että mitäs me tehdään sitten niille, kun ne akut palautuu käytöstä ja niitä on tosi paljon, niin regeneroidaan se materiaali sillä tavalla, pystytään tekemään siitä sitten uusia akkuja. Tähän nyt EU-varmasti tulossa vielä joku tämmöinen määräyskin tästä asiasta hyvin lähitulevaisuudessa, että on pakko kierrottaa. Joo. Mutta nämä asiat on mietinnässä kuin näin. Teillä varmaan koko tuollainen kokonaisuus, joo, se ehkä sitä näkemystä siihen koko ketjuun. Kyllä, kyllä. Ja olen pohtinut edellisessäkin työpaikassa ja työ- ja elinkeinoministeriössä tätä samaa asiaa. On tuttu jo aluksi. Mä jostain luin, että 10% sähköauton tuotantokustannuksista niin hiilijalanjäljestä pienemmissä, jos se tuotettaisiin Suomessa se pelkkä kenno. Ja saada sen tuotantokustannuksen Suomeen, ainakin osittain. Tämä vahvistaa sitä meidän viestiä, että teollinen tuotanto Suomessa on ekoteko. Se on eko. Koska se on silloin meillä niin kuin tavallaan täällä omissa näpeissä, niin me ollaan oikeasti hyviä. Tästä on ihan selvityskin olemassa, jossa Suomi selvisi kärkisijoille niin kuin 17 maasta, kun vertailtiin 17 erilaista ympäristöindikaattoria. Ruotsi oli meidän rinnalla siinä selvityksessä, mutta muut maat jäi aika kirkkaasti taakse. Tämä on sillä tavalla mielenkiintoista, että kun just nyt opetetaan niin kuin, ysiluokkalaisille niin akkutekniikkaa ja elektrolyysiä, niin voisi sanoa, että tässä on niin kuin, työpaikkoja tulossa tälle alalle. Kannattaa sanoa niille myös se, että jos kokeilee elektrolyysiä kotona, niin siinä saa helposti aika avoimuus. En kerro, mistä tiedä.